juhannus on lusittu ja palattu sarvi ääreen, niin kuin ruukataan sanoa. Latoista kuormaa ja menossa hakemaan, kun kello on 11.15 am. Ei mitään radikaalia juhannuksena, ihan tuota rauhallinen perhejuhannus omaa kotiväen kanssa. Eri lailla on virtaa näin maanantaina, kun ei tullut tervetelty iso. Täältä on. Mennään osaa hakemaan noita kevätä talvellisia hakkuita. Nämä on ollut mitä on. Samoja hakkuita mitä oli silloin. Silloin kun niitä juontovideoita tein täältä. Samaan kesätien varresta se tässä tulee nytten. Ja se meni jo se eka talavitie. Tästähän se lähtee se jälkimmäinen talavitie, mistä taasin tehdä ihan ensimmäisiä videoita. Jos en väärin muista. Sen verran on tummat nuo pilvet, niin käyvät hakkeet täältä näitä. Loppu jo pois, kun tämä on tämmönen heinittynyt tie. Eikä tämä mikään lujan näköinenkään ole. Lujan näköinenkään ole ihan joka kohdasta. Kuorma siitä pitäisi olla, kun kävi toinen auto täältä aamulla hakemassa. Ja Niin. Enpä muista nyt enää mitä piti sanoa. Niin, minä otin noita juontopuita itse tuosta. Mitä juosikin sillä talvella. Niitä on vielä 3 kuormaa jäljellä siinä ja onkaan, että ne pitää tämän viikon aikana saada pois, niin minä olen käsittänyt. Voi hyvä se Aino ja pari muuta tytärtä täällähän on. Koivuja on 1,5 kuormaa. 6 tukki täällähän on. Monessa pinossa ne. Minä näistä varmaan kuormat. Kuorma tulleepi. Kumminpäin me sovitaan käynti. Tuommoinen kuule linkutushommiksi. Ei siinä ollut mitään tässä. Kantoja tuossa keula edessä. Noin ja se tuosta riittää. Elämä mene kärry liian käännykkäänä nyt. Minä ajattelin, että menet tuossa. Puske itseäsi sinne vesakkoon. No, mitä se nyt miettii? Enkä minä painanut vaan tuota kaasua tarpeeksi. No nytpä sitä ollaan niin sanotusti
tuotantopaikassa. Osaa paistaa kuumasti aurinko, voi herranen aika. No, en valitse. En valitse. Mistä saa talvella taas kirjoilla ja ootella, että eikö se voi kesää tulla. Näyttääkö mulla vähän tuota... pienelle alueelle tuo kamppi. Sen näköisen kuusi tukki, että varmaan on tuota reikiä tää. Reikiä tää ne nämä puut. Nämä menee tuota suuliksi, kun on tuota. Joo, ne on ihan valakosia nämä on. Jauhokasoja on. Jauhojengiläiset käännyttää. Vähän oikein suunnan suoraksi. Joo, se olisi tuota viimeinen viikko ennen kesälomman. Ensi viikolla aloitan kesälomaa ja on tuota ihan koko heinäkuntuna. Loma-alla. Ei vielä tuota ole hirmuisesti isompia suunnitelmia muuta kuin tuo Alahärmän driftingin reissu, sen verran oli tuuri, että ei näy niitä trackside-paikkoja sinne raon viereen. Näytin minkälaisessa paikassa ne on ne katsomut siellä, mutta on livut kuitenkin sinne. Majoitusta ei enää saanut sitä mistä, en tiedä missä sitä on yötä sitten. Kaksi henkeä meitä lähtee. Pitääkö ne käydä josta Kesportista teltta ostamassa ja siinä nukkua takaisin. Pari yötä menee teltassakin. Nämä puut. Minä viime viikolla kävin tuota netissä tuon mittayhtiön sen kurssi semmoisen. No ei siinä olisiko tunteroinen mennyt. Lueskelin rauhassa läpi niitä ohjeita ja tein se loppukokke, niin saapi itse tuota itse hyväksyä näitä kuorman mittauksia sitten tuolla tehtaalla ja sahoilla. Ei tarvi niitä kuvia odotella, että ne tuota tarkastetaanko ne. Minä itse hyväksy, että mulla on nyt niinku valtuudet mitata tuota itselle näitä kuormia. Siis se oli semmonen tentti homma, oliko se tuota, montakaan siinä oli kysymystä. Tää oli niinku piti varuksittaa oikea vaihtoehto. Ja
Se oli siinä. Olisiko niitä 15 kysymystä ollut? Mikä tota mensan testi ollut? Pitäis tuota jouvuttaa sitä mittaushommaa, että tuota ei tarvi seisoo tulla. Tehtahilla, mikä se sieltä? Jaa, se tuo luisti tuo. Tanko tuo. Näette kun kuuluu niin omituinen ääni. Joo, niin saapi tuota nyt ite tosiaan hyväksyä nuo mittaukset sitten tuolla tehtaalla. Ei ole vielä sitä hyväksyntää tullut tuolta mittayhtiöltä, kun se niiden nettisivuilla kirjauduttiin sinne pankkitunnuksille. Niin. Se on niinkö henkilökohtainen homma, että sillä ei pysty niinkö toisten kurmia mittaamaan sisään, että se tota kun se on yhdistetty tuohon auton vaakakorttiin se minun kurssi, niin tuota sitä ei saa käyttää väärin, se oli. Ja sitten se väärin, että ajetaan niinkö tarkoituksella väärin tuota, mitä ottaa sisälle kuorma, eli yritän niinku huijata, niin tuota. Oliko se kaksi virhettä tuota 3 kuukauden aikana, niin se pitää käydä uudestaan se kurssi sitten, ja se pitää saada hyväksytysti läpi. Menee ihan varmaan mehtä. Vielä oli pipoa sen verran tuossa saatavilla, että tuota olen kerillä onnistunut nyt. Ja aiku minä vannut tuota vietereitä ala. Täällä nää käkkäriä loppuu. On kauhea, että pahtaa aurinko. Oliko tässä oma numero sen apu? Ei oo ihan äsken syönneet. Kyrmyniska näkertäjät. Niitä joskus tuoreeltaan, kun näkee, että tuoreita jälkeä, kun menee penkomaan. Niin. Näkyykö se tuota luikertelee tuossa puussa se elukka. Tuollaista oli vielä kuusen tukkia näkyy tuolla. Tuolla tuo. Otetaanpa ne kiinni. Eivät jää tuonne unholaan. On kyllä ihme, jos tuosta ei ukkosta tuosta pilvestä. On niin karkean näköinen. Karkean näköinen taivas. Oho. Tippuu samalla leukojen välissä kuin aamulla purkutytöllä, kun tuota oli vähän
kupera tuon kuorman päällinen, niin ei leuka mennyt ihan kokonaan kiinni. Kiinni, niin sillä hän karkasi tuohon kärryn takaa nippuun tivahti. Kymmenkunta puuta sitten. Voi luhissa siinä on. Se sallittako havupuussa. Oliko se kaksi? Miten se oli? Se oli se joku prosentti osu. Mikä se saapi olla vai ei, niin on yksittäiset puut haittattu. Joo, se oli se koi vähän semmonen, että tuota, jos on vähänkään vaan seurannut täällä tuota puun mittausta ja puun laatuja, niin ei katse ollutko tehdä. Että se oli niitä, oli niitä 15 niitä kysymyksiä, 80% niitä piti olla oikein, että se menee läpi se testi. Kyllä 100% tuli oikeita vastauksia siinä, että ei mikään hirmu vaikea ollut. Käännyppä suoraan siitä noin. Tää tuntuu jotenkin semmoselta raska. Oho, ei kere. Niinkö oli kuiva puu, ettei liukun poikki varraksi. Tuntuu niinkö painaa vielä vähän puhua. Tuntuu, tunnenko minä väärin. Virheellinen tuntemus. Oh, miten se tuon kanssa käy, kun se jäi tuohon poikittaa. Tuo pätkä. No eihän se siitä tietenkään tipu nyt mihinkään, kun sen pitäisi tippua. Ja toisessa päässä samallaan. Tippuko ne nyt molemmat? Kyllä se vissiin häivy tuossa. Pitääkö tämä siivota, että mä näyttää jotenkin semmoiselta tuota. No. Näyttää jotenkin semmoiselta hölmöltä tämä, kun tämä on vähän joka suuntaan ristironkkelissa näitä puita. Tuolla on se pätkä, sitä me ei ole. Otetaan tuosta tuo kolomulle. Miten tämä saisi niin kyllä siistin näköiseksi tämä? Joten miellytä silmiin. No, taas on joku pätkä tulla päässä. Ja toinen pää. Sillä on tuommoinen 9 metriä pitkä säppä tuolla, niin ei ole ase. Tää nosturi ottaa matkan. Ei hirmu korkeata tuohon kestä tehdä. Aamulla oli oli ihan kunnon harjakuorma, kun on kuivia. Nuo juontopuut tuossa.
Ei me puristeta nyt vielä kouraa kiinni, että nouseeko sitten ojottaa matkaa. Taas on joku pätkä. Miten näitä voi olla näin paljon? No ei se tietenkään onnistunut laittaa, kun se oli se pätkä tuolla. Justi se sattui tuu. Minne sen ei tarvitsi. Tarvitsi tuota mennä. Oho, tuli kato vähän liian. Liian iso kourallinen tuo. Sieltä mennään maahan. Varmasti tihutaan. Miten nämä on niin ihmeellisiä nämä puut lastata? Onko nämä niin semmoisia ihme nahkeita, että nämä ei niinkö halua asettua mitenkään, niin näitä on vähän nyt niinkö pyöritellessä. Sitten kun niin kaukana tuo pino tuolla. Sitä yrittää tuota. Kerralla ottaa hyvän tuolta. Kyllä voi se saada tämän nyt tämmöisenä. Se mahtaa olla, että se saapi jo sitten luotot. Menee niin häräämiseksi muuten. Mene helvettiin elukka siitä. Mennään meinaan ängetä. No ei ollut oikein juhannuksena niin tuota parhaat mahdolliset. Sunnuntaihan oli kuuma ilma, mutta ei se nyt loppuunsa kylmä ollut, mutta melko harmaa oli keli. Lämmin se kyllä oli. Jalat ristissä istuu tuohon, jääkö se rusketusraja, kun jalat on ristissä tuossa oven kynnyksellä. No niin, kokkelemme nyt ilman lisää mikrofonia, kun se tuossa.
kuumeni tämä laitos. Ei ollut tuo takaikkuna auki tässä itässä, niin meni niin kuumaksi tämä kajuutta. Niin, sammutti tuon kuuaksi. En minä kyllä muista mitä minä olin sanomassa. Sanomassa kassiin, että se katkesi. Pinnasta nuo puut, että ne pysyy tuossa. Kerkeä pyöräyttää tuota lähemmäs. Niin no, minä nyt tämän varmaan tälle päivälle julkaisen tämä videon, niin tuota. Jos siinä on tuota alahärmässä tuota kellä tievossa mitään majoituspaikkaa tai semmoista, että kaksi henkilöä pari yötä tuota saas käydä makkaamassa siinä, eikä haittaa vaikka se lähellä alahärmää, että ei tarvitse tai alahärmässä, että ei tarvitse tuota autolla ajia, jos siinä tuota sattuu, että vähän märkyliä otto. Mutta ei välttämättä myöskään. Voi olla selvin nippäin. Oltiin sitä Ruotsin kisaakin ajettiin. Meillä oli 51 kilometriä oli hotelliin matkalla. Mutta jos jollain on joku kortteripaikka tievossa tai muuta, niin saapi vinka. Niinkö perjantai-sunnuntai, kun ne kuitenkin lauantaina niin myöhään kestää ne kisat, niin tuota ei sitä tuu lauantaina enää lähdetty ajamaan. Ja kun se lähtee ajamaan, niin sitä pitää ainakin Ouluun asti ajia, niin ei tuu ajettua neljä ja puolta tuntia Ouluun. Tuo on sen näköinen puu, minne tämä laittaa. Olisiko tuo pitänyt nakata mehtiä? Niin, ensi viikon perjantai-sunnuntai, eli 7.–9. No siellä on taas noita saatanaa muovinauhoja. Tuo se on kyllä jännä, että ne täällä saapi laittaa muovinauhoja, niin rajanauhoiksi. Yksityisen mehtissä onko niillä saatanaa pörriä, kun ne lentää naapaa. Niin tuota, yksityisen metissä, kun onko niillä se, kun ne kaupan tekee, niin se on 5 vuotta, kun se on niitä voimassa.
tällainen kauppa, niin sen takia ne kuulemma sanoo, että muovinaahat laittavat, että ne säilyy, kun ne käy liputtaa, niin saattaa olla, että ne on monta vuotta ne liput tuolla metässä, että ei ne kuitunaahat kuulemma pysy. Mutta näitä yhtiä omia mehtiä, niin. Miksi täälläkin on näitä? Lastarikourallinen, että vähän ennen kuin on paikallaan. Kun paikallaan puut tuolla, niin koura auki. Nyt mahtoo kyllä polttiasia tulla. Alkaa sen verran poskipäissä tuntumaan liikettä. Nämä on sen näköisiä nämä puut, että saattaa olla jokunen mäkäräinen kuin Knotti po svenskaksi. No siellä on oksia, pannaanpa se tuonne toiseen reunaan. Ei ojan puolella haittaa mitään. Selekkään niin kuin mikään prikossi, niin se oli. Mahtakaa se sekin olla melkoinen teatteri, sovittu juttu. Ei se kuule Butlerin armahat tuommoisia jätkiä normaalitilanteessa, jos tuo olisi ollut oikea, niin kuin mitä oli tuo vallankaappaus, se ei Valko-Venäjä. Valko-Venäjän äijäkään, niin oot varmaan yhtään sen kummempi, että se mukaan, että joo, tulkaahan tänne, kyllä te täällä saatte mitään. Vähän haiskahti koko homma. Katoahan, niin nyt sinne Valko-Venäjälle meni se Vivi ja Wagneri, niin ne sieltä nyt hyökkää Ukraina. Se oli vaan semmonen peiteoperaatio. Peiteopereissa. Siellä on kans yksi peiteoperaatio on taas tullut. Se siitä ja loput kirjeessä, ei juttu. Hirmuisesti sekkaannuta tuohon maailman tilanteeseen. Tai ei sekoiteta sitä sen enempää, mitä se on.
olisiko se paremmin sanottu se. Tahtoo olla, että se ei mene aina päin hanuria, jos tuota alkaa suunnittelemaan tässä, jotta työt käyvät kohta tänne. Siinä kovin korkeita nippua rojoaa, kun se tuota ei näkynyt olevan, kun ne svetrukit purkamassa siellä, niin se on niin pikkunen koura niissä koneissa, niin ne ei saa tuota harjanippua kerrallaan pois käypi niin aamulla, että niitä tippuu sitten tyhjää hengetä niitä kärölleen tuohon, kun eipä niillä painaa, mutta painanko se on mitään merkitystä, kun se oli 5 tonnia alipainoinen, vaikka oli kukkurikuorma. Mutta kuitenkin, että se on täyn, sen saapi sen alikuorma vastaan. Ei ollutkaan sittenkään talopan takana siinä. Niin kuin antaa ensin olettaa. Joo, se vissiin on melko lyhyellä on tuo talopan nokka tuolla takana, kun ei. No nyt se ainakin siellä sitten ei tonne alle ajosuojaa ota. No nyt on sieltä joku heimo, koivuvesa nousimatta. Menepä siihen kuoppaan, kun näyttäisin siihen niin kuin tarkoitti. Siinä vähän olo. Kokeillaanpa uudestaan. Ei oikein tunnu tästä lämpimästä kelistä tuota pikkaavan tämä vilinilaitte. Jäähytin sitä uudelle. Ai! Ja restart. Liian pitkään ollut paikalla. Liian pitkähän. Nämä on samaa numeroa. Ei tajua mennä kaikkia. Vähän näyttää siltä. Mitä näistä tuota kyyti tulee täytteen. Ja jääkin vielä vähän. Mietin tuossa, niin tuossa joku siirsi auttoon, niin kävi mielessä, kun tuota
kysytty, että tuosta Nina kirjoitti minä sinne vastauksen, mutta meillä on... Tämä kysymys oli, että tuota, käytetäänkö me kolomiota, jätetäänkö risteyksiin kolomiota. Tietää muuten, että on auton metässä, niin ei käytetä, kun tuota... Meillä on vähän sillain niinkö... Miten se sanoo nyt? Nimikkolanssi tavallaan, että ihan joko me ajetaan sit yhtä lanssia tai sitten me ihan sitten joku muu autoilija on lisänä siinä, niin. Jopa me suunnilleen tiedetään, missä ne liikkuu ja sitten mettään kun mennään aina, niin. WhatsApp, meillä on WhatsApp-ryhmä tässä kaikkien autoilijoiden, jotka ajaa, niin niiden kesken, niin sinne kirjoitetaan vaan, että Lanssin nimi ja in ja Lanssin nimi in sillain kirjoitetaan ja sitten se on pitkä mettää autotie, että sitä kestää vaikka jonkun varttitunnin ajaa ulos niin ison tien varteen. Niin sille on kirjoitettu Tapovääk Yt. Eli niin matkalla ulos. Niin se tietää sitten, joka on mahdollisesti tulossa, että se on lähtenyt ajamaan, että sillä menee se 15-20 minuuttia, niin se tietää niin jää jossakin oottelemasti, vaikka se ison tien laittaa. Jos ei mehtätiellä ole sitten kohtaamismahdollisuutta. Semmonen homma on täällä meillä käytössä. En tiedä sitten miten muut tekee, mutta meillä on tässä tämä porukan kesken, niin on WhatsApp toimii niinku kolomiolla. Ja sitten siellä samoin tuota no nyt kun ei mikään hirmu kiire on, niin jokainen ajaa vähän näitä omia juontopuita ja sitten tuota mitä on talvella jäänyt niin kesken, niin tai että loppu niin tällä tiellä loppu tuota tai eikä tällä tiellä nyt ois ajokeli sillä on loppunut, mutta kun meni tuo asfalttitie kiinni, niin ei päästy tänne. Valtatielle tuli 12 tonnin raja, niin päästy täältä näitä ajaa. Siksi näitä nyt ajellaan täältä. Mutta niin normitilanteessa niin talvella, kun on kymmeniä lansseja, niin. Se tuota, ajojärjestelijä laittaa meille niin WhatsAppilla sunnuntaina, että tai kirjoittaa sinne, että mikä auto oli ja ajaa mitäkin lanssia. Ja sitten mitkä on niin tärkeintä ajia sillä viikolla, että jos joku saa tarvii vaikka mäntytukkia paljon, niin keskitytään päivän vuorossa niin. Siihen tuki ajoa sitten. Oikin tuolla muuten numeropuita yhtä, kun... Tästä mahtaa tulla tuota... Tää jää. Tuossa ei ainakaan ole numeropuita. Jääpi joku numeropuu tullut. Otetaan mun tuolta tuo yksi numeropuu tuossa muuten ennäkyy. Näkyy kaikki numero. Pannaanpa se siihen oolastelee. Niin mitä minä sanon. Niin se, että joo, ajo lanssit tulee niin kuin pyhänä WhatsAppilla, että mistä kukaan ainakin ajaa. Ja, tai minkä nimestä lanssista. Tuolla etelämpänä se oli se kolomio. Kolomio on kyllä ihan tuolla etelä Skoonessa ja siellä kun ajoin, niin siellä piti jättää kolomio. Kolomio tielle laittaa, siitä tuli kyllä huuto, jos tuota ei
Ei ollut kolomiota. Sekin jäi tulle, ja koko kääntyi. Ihan niin kuin pitää laittamalla laittaa. Tuolla oli melekonen jytiikkä, sille pitää jättää vähän tilaa johonkin, että sen saa upotettua. Saattaa hyvällä tuurilla olla, että ne tuota menee sitten kaikki. Siitä kun ensimmäisenä menee ihan parma muu. Niin mä oon varmaan 10 puraa suojaa tämän kuorman aikana tullut. Tuo kun jätät viimeiseksi tuon. Ei, sulla ei nyt ollut sinne tarkoitus, kun tää tarkoitin tuon ison metodin sinne laittaa. Ensin tuolta pinosta katella tieten, niin tälleen kun alkaa nippu olla täällä, niin pinosta katella isommat jytikät tänne ensitilassa ja sitten näitä ohuempia sen jälkeen laitella, niin tuon. Siellä vielä on tuolla. Tuo yksi iso vuosi minä vaan saada tuonne, kun laitan tuonne. Oikean reunan. Niin helpompi noilla pienemmillä pelata sitten. Pystyy vähän helpompi niiden kanssa lokkailla tuossa päällä, että ne saapi piilotettua tuohon. Niistä se tuo tuohon, pannaanpa tuo tuohon valmiiksi. Noin. Saasko ne tuosta ilmatta ei lähti hirveesti noita, kun lähti ihan siitä tuo kuusi. Nyt se tikku pois. Valmiiksi laittaa tuonne reunaan tuo iso jytikku. Näette sen laitan tuonne tolovan nokkaasi. Tästähän tuli justiinsa kuori. Justiinsa tuli täys kyyti. Tuo pitää kääntää toisinpäin, että se on tuon tyvi takaa, niin saapi alemmaksi. Pannaan vähän tuonne taaemmassa, niin se menee ihan parma muualle sitä katosta. Saisinko minä tuon kaksi puuta nostettua, että se ei tule pureskelemaan meikäläistä. Se oli siinä. Ei ole pohjallisia eikä mitään jätetty sinne. Lähde. Mäkkettä vähän väliä tuo koura, kun ei tuo koukku irtoa. Koukku irtoa tuota. Kunnolla se ei leuka osu puuttuu.
osuu oikein tuohon koukun nokkaan. Siitä kiinni ja joko se oli tuota, miten se tuo, jaa se tuo laitapuuti kohti tuolta, kun se oli tuolla tolopan nokassa. Vetää sit tuon kuormatilan puolelle. Saa olla hiostava ili. Ei se vaan ukkosta, se viime viikolla silloin. Olisiko se ollut torstai, eiku. Mikä ilta se oli? Se kuuluu tuota möyryä vaan. Ei se tuota päälle tullut, se vähän niinku kaukana kiertää. No niinkö sattu sitkas olemaan tämä tikku. Hyi. Meneekö tuo tämä on? Miten tämä on? Meneehän parma muualle siitä. Kamera on päässä, niin se on sinun pelastus nyt, että minä en kerkeä tuota lätsää tuosta tempasta ja huitasta vastapalloa. Kävi niin sanotusti munkki tuolla parma. No niin. Sepä oli sitä myötä se lehmä. Joku olihan siellä jollain kysymys tosiaan niistä työkengistä, niin ihan on. Toffelcrossisteenin no puukengit. Ne on niin pitkään mulla jalassa tuota. Tai niin pitkälle talven jalassa kuin tuota. Kun täällä alkaa lumi tarttumaan sukki. Ja minä sitten vaihdan. Noihin. Eikö miten? Mitäkö tuosta? Miksi se vohkaisee täysille? Eli mulla ikkunan raolla. Sitten vaahan noihin varsikenkiin, turvakenkiin. Ai.
siinäpä ne oli nyt. Devise over heat. Recording stopped. Ei se kestä näkyy tuota. Auringossa se ei saa tuolla ja auton vieressä vielä, niin ihan meni tuli kuumaksi tämä kamoja. Niin noista puukengistä, niin mitä minä kerkisin se. Niitä sitten vasta talvella laitan turvakengät jalakkaan, kun alkaa sukkiin tarttumaan lumiin. Ja niin muuta. Muuten on kyllä läpi kesän jalassa. Mua käpi nuo puukengät, niin nehän käpi juhlaa arkeen vapaa aikaa, mitä pystyy vaikka kirkkoon menemään. En tiedä, mulla ainakin niin selkä pysyy vähän paremmassa kunnossa. Ei tuu niinkö tosta pakarat ei tuu kippäksi ja alaselkä ei tuu kippäksi noilla puukengillä. Kyllä se on vähän korkeampi korko kuin niinkö, että se ei oo niin tasapohja niinku tuo. Niinkö turvakengä, tai eihän pohjahan siinä on tasainen, mutta sehän on niinkö itessään se lestihan on semmonen tuommallinen, niin siinä niinkö kantapää on vähän ylempänä. Niin. Niillä on paljon mukavampi kävellä, sitten pitempiä matkia jos kävelee, niin sovilla sitä remmit, että pystyt kääntämään tuonne. Kääntämään taaksepäin ne remmit. Tää kun mulla kirjoittuu ne. Nyt niinkö kerran tässä niistä WhatsAppista puhuin, niin nyt kun tuli asfaltille, niin kirjoitin. Toi oli pitkä tie, niin minä lähtiessä kirjoitin tuota. Olen lähdössä ulos, sitten kun oli viimeiset puut tuli sieltä kyytti, niin kirjoitin siihen samalla, että povää kyytti ja sitten Lanssin nimi ja kirjoitin, että niin tuo havupuu on loppu sieltä, niin nyt tietää tuota tuo seuraava auto, mikä tulee tuohon, varmaan tulee vastaan jossain vaiheessa. Niin. Tarvitsi sen kummemmin soitella eikä mitään, se näkee WhatsAppista, että se on. Ei tarvi sinne mennä, en saa ottaa tuosta juontominosta. Juontominosta kuorma sinulla oli nostori tuossa. Välillä tuossa tuulivoimapuistossa, siinä on niin murskellaani ollut. Siinä näkyy se sama. Näitä ympäristötekoja. Semmo.